No niin, on FTK Anna-Kvist kirvelevä 2-4 tappio tänään naisten futsal-liigan finaalissa. Miltä se peli tänään tuntuu? No oli kyllä tosi tiukka peli ja ei vaan mennyt meillä, että vastustaja teki kaikista paikoista mitä niillä oli. Harmittaa tietenkin ihan hulluna, että tällainen. Niin, minkälainen tuo finaalisarja kokonaisuudessaan oli? No, kyllä me minun mielestä pelattiin niin kuin parasta peliä, mitä me ollaan koko kautena. Että saa kyllä olla ylpeä joukkueesta, mutta ei vaan riittänyt ja vastustaja oli parempi. Niin, silloin kun tappio tulee, niin tietenkin se on rehtisti myönnettävä se. Mitä sulla on itsellä henkilökohtaisesti aikamoinen steppi tullut tälle kauelle. Miltä se on tuo futsal-liigan vauhti tuntunut? No, kyllähän se aluksi vähän järkytti, mutta sitten kun pääsee peliin mukaan, niin kyllä se sitten ihan mukavastihan se on mennyt nyt loppukaudesta. Kyllä. Miten just niin, että siinä aika puskista tulit tähän mukaan ja sinä olet päässyt yllättämään aika monet, niin mitä sinä niin omasta tulevaisuudesta? Sinä olit tänään ylivoimaisesti tämän joukkueen paras pelaaja ja eilen kuulemma pelannut huippupeliin, niin miltä sinusta tuntuu tästä niin lähteä jatkaan tämä homma? Totta kai se tänään harmittaa ja se saa harmittaa, mutta se kaikki ei voitaisi mitalia joskus, niin mitä sinä uskot, miltä niin tulevaisuus näyttää? No tietenkin tämä harmittaa ehkä nyt tämä hopea, mutta kyllä minä uskon, että se siitä kirkastuu. Ja tietenkin ensi kaudella vaan reeniä ja vielä haluaa paremmaksi tulla. Että. Niin. Niin. No sitähän se vaatii. No miten Anna, tulisiko sulla itselle yllätyksenä, jos maajoukkuekutsu tulisi postissa näiden finaalisarjan jälkeen? Oisitko sinä yllättynyt siitä vai ootaksi jo vähän sitä? No oisin minä kyllä aika yllättynyt. En minä sitä oikein vielä osaa odottaa. Että kyllä minun mielestä sinun kannattaa alkaa odottaa sitä nyt. Että on kyllä kumma homma, jos et siellä. Joo, no ei mulla ole vielä kuin yksi kausi vasta futsalia takana, niin ei sitä nyt vielä osaa. No mutta kyllä. Niin, millä ryminällä sä tuohon tulit ja oot finaalisarjojen siis T-joukkojen kantavia voimia ja teit varmasti niinku sen työmäärän, mitä tuolla kentällä tänäänkin niinku teit, niin kyllä ei se tuo Juhiksen väite kyllä mistään niinku kokeneen pelimiehen silmällä kyllä erottaa lahjakkuudet, että hienoa työtä. Kyllä, paljon minä olen pelejä nähnyt ja sinussa on huikea potentiaali. Minä sanoinkin tuossa, minä kehuin sinua lähetyksen aikana aika paljon, että minun pitää nimmari ottaa varmaan vuoksi peliä lähteä, että kyllä sinä pelaat niin hyvin, että huippusuoritus. Kyllä. Kiitos. Kovaa työtä vaatii ja tsemppiä siihen. Mites? Lähdetään joukkueen kanssa, vaikka nyt mieli on matala, niin kyllä se tuo hopia sieltä iloksi muuttuu. Se on. Kyllä. Ja ei ole jokaisella SM-hopeaa, niin no ei saa ole. Olla ylpeä. Joo, ei se helpolla tule. Nyt saunotta sen vaan mukavaksi, niin kyllä sen siitä. Kyllä. Ei mitään. Kiitos Anna ja tsemppiä tulevaisuuteen. Ja kiitos. Tsemppiä.